Oh niin, moro. Mä tänään ajattelin mennä mainailemaan, niin joo, mulla on puut. Rakennan joku tollasen mökiin tänne jonnekin, niin siitä alkaa se pois. Mulla tarvii lisää puuta. Miksi tässä lähellä ei voi vaan olla metsä? Täällä on vaan jotain tällaisia isoja puita. Riittäisiköhän tämän verran puuta? Mä hakkaan varmuuden vuoksi vähän lisää. Mitä tässä on tapahtunut? I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you We something. don't care. Mä otan matkaa vähän kukkia, niin voi laittaa tuonne kotiin. Oranssia, valkoisia, vähän. Mitäs nää on? Valkoisia nääkin, nyt alkoi sataa. Niin joo. Sänky. Joo, mä rakensin tähän, että miksi tuo nää... Joo, anna mulle hetki. Joo, siis mulla loppu lasit kesken, mutta... mitä tää tekee tässä? Loppu lasit kesken, mutta tää saa nyt olla tällainen, tää saa olla tällainen, mä nyt sitten korjaan tätä myöhemmin, kun mä hankin enemmän lasia. Tää maini lähtee nyt tästä. Riittäisiköhän tosta pari pikaakseen? Varmaan. Ehkä. Ehkä ei. Onks mulla tortseja? Miksi mulla olis? Miksi mulla olis? Tää ottaa nää. Ei mulla oo tikkuja. Niin, nyt mä löysin luola. Mitäs mä pääsen ala-asteelta? Pääsenkö mä jostakin tästä silleen turvallisesti? En mä kyllä pääse. Pääsekö? Täältä pääsee vissiin paremmin. Oi. Älä tuu tänne. Tässä on rauta. Lisää. Lisää rauta. Otan nää kyllä tästä. Joo. Pitää kyllä juosta. Mutta hei, tässä nyt kun mä juoksen karkuun, niin kiitti kun katsoitte ja nähdään seuraavassa ja moro.